Mäijässä taistellaan toisimme vastaan, toinen ei vastaa. Miksi ollaan yhdessä, kun tää on tätä paskaa? Eilen mä mietin vaan, et jos me mallattais tauluja kaista, noisko aihe? Mäijässä taistellaan toisimme vastaan, toinen ei kuuntele, toinen ei vastaa. Miksi ollaan yhdessä, kun tää on tätä paskaa? Eilen mä mietin vaan, et jos me mallattais tauluja kaista, noisko aiheena rakkaus vai kuoleva? Ja jos värit loppu kesken, niin onks valmis jatkaa? Ne loppuu vielä huomenna. Ne taulut oli kauniita, sääli ettei niistä tulikin valmiita. Eikä pääse yhdessä näkää meidän taidetta, kuten taulut oli kauniita. Jos mä kertoisin, mitä mun mielenpää, sun olis vaikea ymmärtää, siksi maalan väreitä. Siinä vasta minä meidät valtain luotu satimaa. Taulut oli kauniita, sääli ettei niistä tulikin valmiita. Eikä pääse yhdessä näkää meidän taidetta, kuten taulut oli kauniita. Jos mä kertoisin, mitä mun mielenpää, sun olis vaikea ymmärtää, siksi maalan väreinä. Siinä vasta minä meidät valtain luotu satimaa. Voit sä please kertoa, miksi me ei virheistä opita, jos on ollut vaikeeta ja muun on ollut paineita. Sääli ettei niistä tulikin valmiita, eikä päästä yhdessä näkää meidän taidettamme, kuten taulut oli kauniita. Mäijässä taistellaan toisimme vastaan, toinen ei kuuntele, toinen ei vastaa. Miksi ollaan yhdessä, kun tää on tätä